Vielä tänäkään päivänä ei ole digitaalisuus kyennyt kokonaan syrjäyttämään perinteistä filmiä. Samalla tavalla kuin vanhan levysoittimen soundissa on sitä pehmeyttä, vanhassa putkivahvistimessa on vahvuutta, on perinteisessä filmissä sitä luonnollisuutta. Samaa ideologiaa hyödyntää Kaitafilmiproduktio. Meillä on käytössä uusimmat digitaaliset elokuvakamerat ja parhaimmillaan jopa 50-vuotiaat laatuoptiikat. Ja lopputuloksena on luonnollinen laatu, joka tänä digitaalisena aikakautena takkulla erottuu edukseen.